Joo, eli sellaista ajattelin tulla vaan kertoa, että nyt musta on tullut V-loikkaa ja kuulun niin kuin siihen suurimpaan ja hienoimpaan eliittiylimystöön, mitä maailmasta löytyy. Go V-loikkaajat, me ollaan the joukko, me tehdään ja vallotetaan tämä maailma. Niin sellaista ajattelin sanoa, että jos olette mua kutsumassa linnaa, Sauli tai muut, niin tai on muuta tuommoista yhtä siisti juttu, mikä paskoihin miitteihin mä en jaksa lähteä, mutta jos on jotain siistiä, niin tuohon kun kommaa tuohon alas, niin ehkä vastaan, tai jos on paska viesti, niin en vastaa. Sellaista. Juhu, elikkäs moro.